Mulla harrastus on. Mua niin hävettää. Vähän yleinen paikka. No Nikke, mitkä on fiilikset? En mä tiedä. Oliko tää niin paha kuvaussessio? Se Zeldon reissu oli kyllä. En muista milloin mä oon viimeksi hävettänyt niin paljon. Muuta ihan jees, mutta kyllä sitä välillä miettii, että mihin sitä kaikkia on menossa. Ota sitä kaljaa. Mä oon ihan fiiliksissä. Ois voinut vetää vähän enemmänkin. Mikä itelläs on fiiliksi? Musta tuntuu, että tästä tuli aika hyvä. En mä tiedä. Kaikista hauskin, mitä paljon me saadaan hittejä, paljon me saadaan paskaa. Älä stressaa, kyllä tästä hyvä tulee. Seuraavat rollaa ja vitun idiootit. Onko se edes trolli?